voitto maistui ihan kivalle, hyvä, että saatiin paljon onnistujia ja pelattiin ihan hyvää peliä, mutta sitten löytyy sieltä niitä aina niitä parannettavia asioita, että ei me voida tommosia maaleja päästä sitten kuitenkaan näitä niin sanottuja heikompia maitakaan vastaan, että meidän pitää olla niistä tarkkana sitten ensi peleissä. Pääsit itsekin vähän maalinmakuun, kerroppu vielä tuosta osumasta. Joo, Nelli laittoi hyvän kovan röpelömme sinne. Nellin kanssa sitä käytiin läpi, mutta hyvä kova syöttö ja pääsin sit aika sitten läpi. Ja maalivahti oli aika paljon vastassa, niin sitten oli helppo työ laittaa vaan sivulle ja tyhjään maalle. Palasit Petu tuon ottelurangaistuksen jälkeen peliin. Kuinka hauska nimenomaan tänään oli pelata? No tosi hauska, että aina on kiva kantaa Suomi-paitaa ja tietty vähän erityisesti tänään sitten kun päästiin ottelurangaistuksesta sitten irti, niin tänään oli kyllä tosi kiva pelata koko joukkueen kanssa. Huomenna edessä alkusarjan viimeinen ottelu ja Sveitsi vastassa. Minkälaista Sveitsiä odotat? No kyllä mä uskon, että ne kanssa liikkuu ihan samalla lailla tolleen vikkelästi kuin Japani, että meidän pitää olla tarkkana ja sitten se on pari hyvää pelaajaa, että ne kun otetaan pois, niin en mä usko, että sitten kuitenkaan Sveitsillä mitään jakoa meitä vastaan.